τώρα Μάρκος Τρόναρα. Jussi Grönholm, Hyundailla valmiina 46-vuotias Kauniaisissa syntynyt rallin kaksinkertainen maailmanmestari vuosilta 2000-2002 mestaruuden 1.39,6 Markku Alenin pohja-aika tällä hetkellä. Ja sitä lähtee Jussi Grönholm, sitä lähtee ensimmäisen MM-rallin Jyväskylässä. Vuosi oli silloin 89 ja kaiken kaikkiaan 150 MM-osakilpailua. Bussella tilista 30 voittoa. Ja MM-historiassa Jussi Grönholm on alkuisiksi sitten valmiina ottamaan Jussi Grönholmin mietteen.